minkähän takia mä oon taas ostanut jotain tällaista? Käykö sulle usein sillä lailla, että se alkaa kaduttaa sun ostokset hetken päästä? Sä oot saattanut joutua nyt markkinoinnin ja myynnin manipuloinnin uhriksi. Mä oon ammattijärjestäjä Henna Paakinnaho, mä oon ollut markkinointipäällikkönä vuosikymmenen. Mä kerron tässä videossa 10 keinoa vastustaa näitä markkinointikikkoja, joilla meille myydään täysin turhaa tavaraa oikeastaan meidän haluamatta. Ensimmäinen keino on viivästetty päätöksenteko. Keksi joku tapa, millä sä voit estää itseäsi ostamasta samassa hetkessä, kun sulle jotain markkinoidaan tai myydään. Mä itse käytän tämmöistä 30 päivän ostoslistaa, ja mä oon sopinut, että jos ei se tavara ole mun ostoslistalla, mä en voi sitä ostaa. Viivästämällä sitä päätöksentekoa jonkun oman säännön avulla, sä ostat sun oman vapauden takaisin päättää, ostatko sä vai ei. Odota vähintään 1 päivä ennen ostamista, ja tää vähentää sitä tunnesidettä ja tunnelatausta siihen tilanteeseen. Ja saa sut ottamaan tuoreen perspektiivin hetken päästä siihen, kun ne tunteet ei ole enää pelissä. Silloin myöskään tällaiset vain yksi jäljellä, vain tänään tarjoukset ei hetkauta sua. Niissä harvoin säästää oikeasti aidosti rahaa. Useimmiten me päädytään ostamaan tavaraa, mitä me ei tarvita, jolla me menetetään rahaa, sen sijaan, että me ostettaisiin jotain, mikä on harkittua ja ollut meidän listalla hetken aikaa. Jos sä ostat hetken mielijohteesta, se johtaa myös siihen, että sun koti alkaa kaaostua herkästi, sinne kertyy liikaa tavaraa. Toinen kohta on budjetointi. Tää on hyvin voimakas keino vastustaa sitä manipulaatiota. Sä oot nyt harkinnut sen asian, sä aiot ostaa sen. Niin totta kai sä voit myös budjetoida sille silloin rahaa. Ja jos sä oot vaikka budjetoinut sille sit tietyn summan, sä oot katsonut minkälaista sä oot nyt vailla ja mitä sä kaipaisit, niin jos sulle yhtäkkiä yritetäänkin markkinoida ja myydä jotain, joka on sun budjetin ulkopuolella, niin se on myös sellainen kohta, missä pitää syttyä lamppuja ja sanoa, että minä mietin tätä vielä hetken, etkä osta siinä hetkessä. Koska sua saatetaan pelata ostamaan jotain kalliimpaa kuin mitä sä olit alun perin ajatellut. Ota silloin taas aika lisä. Jos ei se ole sun budjetissa ja sovi sun budjettiin, niin älä osta. Käytä sitä budjettia silloin rajana. Ja itsellesi semmosena takalautana, että mä en nyt voi, kun mulla on tää budjetti. Silloin sä saat lisää harkintaa. 3. Käyttää kriittistä vertailua. Tässä kanssa riisutaan ne tunteet pois pelistä. Eli sä voit ottaa ihan listan ja listata eri vaihtoehtojen todellisia piirteitä, niitä jotka on sulle arvokkaita, siihen listaan. Silloin sä näet paljon paremmin ne tämmöiset halo-efektit tai tämmöiset missä yritetään pelata meitä maksamaan jostain brändistä enemmän kuin mikä sen arvo todellisuudessa meille sitten olisi. Eli jos sulla on monta vaihtoehtoa, osa vaikuttaa vähän paremmilta kuin toiset, ja sä haluat tehdä kriittisen ostospäätöksen niiden suhteen, niin listaa ne ominaisuudet niistä tavaroista, semmoiset realistiset oikeat ominaisuudet, mistä sä oot valmis maksamaan. Jos sä oot valmis maksamaan siitä brändistä ja siitä, että joku tavara on tietyn brändin tekemä ja tuottama, se on ihan ok. Kunhan se on tiedostettu päätös eikä sua pelata maksamaan tyhjästä lisää rahaa. 4. kohta hallita näitä markkinointikeinoja, kun niitä kohdistetaan meihin, on tunteiden hallinta. Tämä kuulostaa tosi hassulta ehkä tässä yhteydessä, mutta ihan tosi me tehdään ostopäätökset tunteella. Joten mitä paremmin me tiedostetaan ja pystytään hallinnoimaan meidän tunteita, sitä paremmin me tehdään järkeviä ostopäätöksiä. Eli seuraavan kerran, kun sä tunnet pakottavaa tarvetta ostaa jotain, niin pysähdy hetkeksi ja hengitä syvään. Pysähdy siihen hetkeen, tiedosta mitä tapahtuu sun kropassa, mielessä ja yritä huomata, onko siellä joku tunne, joka yrittää päästä esiin ja nähtäväksi tässä hetkessä. Siellä saattaa olla tää fear of missing out, eli sä jäät jostain paitsi, jos et sä nyt osta. Siellä saattaa olla menettämisen pelkoa, jotain tämmöistä hyvin hyvin liskoaivomaista. Me pelätään, että me jäädään jostain paitsi tai lauman ulkopuolelle. Jos sä löydät jotain tällaisia, tää on taas merkki odottaa hetken aikaa ennen kuin oikeasti meet ja ostat. Ja kun näitä tunteita nousee pintaan, niin sä voit vaikka kirjoittaa niitä itsellesi ylös johonkin huomioksi, koska nämä on tosi tärkeitä. Ja nämä saattaa itse asiassa vaikuttaa yllättävän paljonkin sun budjettiin ja siihen, miten sä rahaa käytät. Nämä on tosi tärkeitä, kun nämä nousee ja sä saat näistä kiinni. Sä pystyt hallinnoimaan sitä omaa kuluttamista aivan eri tasolla tämän jälkeen. 5. kohta on sosiaalisten todisteiden kyseenalaistaminen.
Eli jos joku julkis tai vaikka vertainenkin henkilö suosittelee vaikka verkossa jotain tuotetta tai palvelua, niin kyseenalaista vähän nyt sitä suosittelua. Jos siellä on joku julkis tai tämmöinen niin kuin auktoriteetti suosittelemassa sitä, hänelle on todennäköisesti maksettu siitä työstä, että hän suosittelee. No sitten on kyse siitä, että onko tämä auktoriteetti oikeasti tämän tuotteen kannalla vai ei. No se riippuu sitten kyseisen henkilön etiikasta. Mutta se ei ole niin vilpitön suosittelu kuin ehkä sit mitä vertaisilta voisi saada. Nekin saattaa olla keinotekoisia, ne vertaisten kanssaihmisten suosittelut. Eli tosi kriittisesti suhtaudut tilanteeseen, jossa joku suosittelee sinulle nyt tätä tuotetta ja palvelua. Ja huomioi ja tiedosta se, että se vetoaa sun siihen laumasieluun. Sä haluat käyttäytyä kuten muut, olla kuten muut ihmiset. Sinäkin haluat tämän, jos kerran muillakin on. Niin tunnistat sen ja tiedostat, että se vetoaa tähän puoleen sun aivoissa. 6. kohta on debiasing strategiat, eli puretaan meillä olevia vinoumia meidän ajattelussa. Eli jos tulee joku houkutteleva tarjous, ja siinä on vaikka just tälle, että vain 3 jäljellä, niin sä voit pysähtyä siinä kohtaa hetkeksi miettimään, että olisiko tää tarjous houkutteleva ja ostaisinko mä, jos niitä olisi vaikka 10 tai 20 tai 100 jäljellä. Vai vetoako muhun nimenomaan se vinouma, että tätä on rajallinen määrä. Mä saatan jäädä ilman, jos mä en nyt toimi. Eli mieti silleen tosi kriittisesti sitä, onko kyse jostain tämmöisestä ajatusvinoumasta, mikä sulla nyt on siellä ostotarpeen halun taustalla. Koita simuloida sitä ostopäätöstä ilman sitä mainosviestiä. Mitä se tuote itsessään on, se palvelu itsessään on, jos siitä riisutaan nämä kaikki kauniit kuorrutukset ja viestit pois. Miltä se silloin tuntuu ja miten se näyttäytyy? 7. kohta on kulutuksen jälkiseuranta. Tässä otetaan tämmönen niin kuin itsereflektointi apukeinoksi. Eli jos sulla tulee usein semmoinen olo, että mä taas ostin eikä minulla ollut tarkoitus, enkä mä oikeastaan tarvin näitä, nyt nää on vaan täällä pyörimässä. Niin ala kirjoittaa ylös näitä sun ostoksia. Eli jos teet jonkun heräteimpulssiostoksen, kirjoita se ylös sun muistikirjaan, sähköiseen tai paperiseen. Kirjoitat sen sinne, että tällaisen mä nyt ostin ja tähän vaikutti tällainen asia. Siellä saattaa alkaa nousta semmosia esiin, että sä oot ollut stressaantunut, nälkäinen, tylsistynyt, jotain muuta. Mulla ainakin oli sellainen tilanne aikaisemmin, että kun mä aloin stressaantua, niin sit mä aloin ostaa mukavia vaatteita, koska mulle tuli siitä parempi mieli. Ja kun mä huomasin tän, niin sit mä pystyin aktiivisesti vaikuttamaan tähän mun ostokäyttäytymiseen ja lopettamaan sen stressiostostelun. Niin siellä saattaa olla jotain semmoista kaavaa, mikä sulle vaikuttaa, tai joku manipulaatiokeino, mikä yli muiden vaikuttaa juuri sinuun. Sillä että sä aina päädyt ostaa jotain, mitä sä et oikeastaan olisi halunnutkaan. 8. kohta on käyttää sosiaalista tukea apukeinona. Eli kun me ollaan kerran laumaeläimiä, niin sä voit itse asiassa kääntää sen sun eduksi tässä kohtaa. Pyydä kaveria arvioimaan, onko tää tuote nyt järkevä tai tää palvelu sulle ostaa. Kerro avoimesti se, että sä yrität nyt hillitä näitä impulssiostoksia ja olla järkevämpi sun kulutusvalinnoissa, jolloin sun ystävä tietää tavallaan, että mistä kulmasta me tätä asiaa tarkastellaan. Niin sä voit oikeasti kysyä apua, että hei, mä haluaisin nyt tietää, että mulla tuli tämmönen ostohalu ja himo, mitähän mun kannattaisi tämänkaan nyt tehdä. Ja sit se ystävä voi vaikka neuvoa tosiaan, että no ihan, kyllä se nyt silleen varmaan sulle sopisi, mutta tarvitsetko sä nyt sitä, voit sä odottaa vaikka viikon ennen kuin sä ostat. Eli käännetään tää laumavetoisuus nyt meidän eduksi tässä asiassa. No 9. kohta on digitaaliset apuvälineet. Mä esimerkiksi itse käytän yhtä sovellusta, joka tarkkailee mun budjettia ja se on toiminut tosi hyvin, koska kun mun budjetti on ennalta määritetty tietyille asioille, niin sit kun tulee vaikka jotain impulssiostoksia, meillä ne saattaa olla esimerkiksi lasten kengät on impulssiostos, koska sit kun se tilanne tulee päälle, niin se tulee päälle ja aika äkkiä. Mä en osta enää jemmaan kenkiä. Mä toki tiedän, että jossain kohtaa lapselle täytyy kengät ostaa, mutta mä en oikeastaan ikinä tiedä, missä kohtaa se kenkä tai jalka kasvaa niin paljon, että meneekö ne vanhat vai ei. Ja sitten kun näitä kausivaihteluita on niin paljon, niin nämä on oikeasti semmoisia impulssiostoksia meillä. Ja silloin myös se ostoksen suuruus saattaa vaihdella aika hurjastikin riippuen siitä, kuinka paljon mulla on käytettävissä niin kuin mentaalienergiaa tähän tehtävään. Niin se on, mä oon huomannut vaan, että budjetointisovellus auttaa ihan
todella paljon tässä tilanteessa, kun mä siitä pystyn katsomaan vähän, että okei, ei nyt olisi oikeasti varaa ihan noin paljon laittaa nyt tähän yhteen ostokseen, kun en ollut sitä sinne budjetoinut. Jotkut tämmöiset digitaaliset apuvälineet auttaa ihan super paljon, jos tuntuu, että sä et pysty itse nyt pysyn kärryillä tästä asiasta, niin ota semmonen siinä kohtaa avuksi. 10. kohta on tietoisuuden lisääminen, eli juuri se, mitä sinä tällä hetkellä teet. Kun sä hankit tietoa näistä manipulointikeinoista ja miten pystyt niitä vastaan suojautuu, niin sä jo sillä suojaat itseäsi niitä vastaan paremmin. Kun sä tiedät, että meillä on erilaisia vinoumia, sä tiedät, että meillä on laumakäytöstä, sä tiedät, että me tunneostetaan, kun sä alat nähdä näitä asioita, niin silloin sä pystyt paljon tietoisemmin myös pysäyttämään itsesi ennen mitään ostoksia ja löytää semmoisia toimivia apukeinoja sulle. Opettele tunnistaa mainosviestien psykologiset keinot. Siitä hyötyy sekä teidän koti, sun kukkaro että sun kalenteri, kun ei mene aikaa turhaan tavaratyöhön näiden tavaroiden ryömiessä teidän kotiin salaa, vaan ne jää sinne kauppaan ja sä saat pitää sekä rahat että ajan ja oman kodin ruuhkattomana. Jos näistä vinkkeistä oli sulle apua, tykkää tästä videosta, niin mä tiedän tehdä näitä videoita lisää. Ota kanava seurantaan ja jaa tää semmoiselle kaverille, joka on joskus tehnyt vähän impulssiostoksia ja virheostoksia ja katunut niitä.